Tänään saimme Teknaville testattavaksi pari Segwayn kaksipyöräistä kulkupeliä. E125S-skootterin sekä F40E-potkulaudan. Kummatkin näistä kaksipyöräisistä kulkuneuvoista toimivat sähköllä. Segwayn E125S-sähköskootteri voi olla kätevä kulkupeli esimerkiksi työ- tai koulumatkojen nopeampaan taittamiseen. Tätä skootteria myydään kahdessa eri mallissa, joiden ratkaisevimmat erot löytyvät moottorista. 1000-wattisella moottorilla varustettu malli yltää jopa 45 kilometrin tuntivauhtiin, kun taas 350-wattisen moottorin huipponopeus jää 25 kilometriin tunnissa. Lyhyempien kävelymatkojen nopeuttamisessa auttaa esimerkiksi tämä Segwayn näppärä F40E-sähköpotkulauta. Sen 350 wattin moottori sallii potkulaudalle jopa 25 kilometrin tuntivauhdin ja reilun 10 amperitunnin akkunsa ansiosta sillä voidaan ajella parhaimmillaan jopa 40 kilometriä yhdellä latauksella. Tarkoituksena olisi siis päästä kokeilemaan, miten nämä ajopelit suoriutuvat tositoimista, mikä vaatii tietenkin koeajoa. Parempia säitä olisi ehkä voinut toivoa näihin hommiin, mutta ehkä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Ensimmäisenä ajovuorossa on E125S, joten ei muuta kuin skootteri alle ja kokeilemaan. Kyllä tässä nyt taisi käydä niin, että luontoäiti vei voiton. Täytyy siis siirtää koeajelut sinne, missä tämä huhtikuinen räntäsade ei haittaa. Ajettavuudeltaan E125S täyttää varmasti kaikki kriteerit, mitä sähköskootterilta voidaan odottaa. Testaamamme mallin kiihtyvyys pääsi hieman yllättämään koeajon aikana ja nimenomaan positiivisesti. Mainittakoon kuitenkin, että tämä päti lähinnä E125S:n kolmesta ajomoodista nopeimpaan, jolla skootteri yltää jopa aiemmin puhutun 45 kilometrin tuntivauhtiin. Hitaammat ajomoodit tarjosivat pehmeämpää kiihtyvyyttä sekä rajoitetun huippunopeuden. E125S:n energiaa varastoivat elektroniset jarrut on varustettu ABS:llä, mikä on varsinkin näillä Suomen kevään satunnaisilla räntäkeleillä hyvinkin tervetullut ominaisuus. E125S on myös siunattu monipuolisilla varkauden esto-ominaisuuksilla, kuten esimerkiksi GPS-seurantamahdollisuudella. Skootterin akut voidaan ladata joko irrallaan tai skootterin sisään asennettuna, ja vain 2,5 tunnin latauksella ne latautuvat 0–80%. Segwayn sähköskoottereiden valikoimasta löytyy myös E125S:ää halvempia vaihtoehtoja, kuten esimerkiksi E110SE ja E110S-mallit. E125S päihittää kuitenkin halvemmat lajitoverinsa muun muassa akun kapasiteetin, moottorin maksimitehon ja osittain myös kantaman suhteen. F40E4:stä eri ajoasetuksesta voidaan valita kullekin matkalle sopiva vaihtoehto. Esimerkiksi kevyemmälle reitille sopiva ekotila säästää potkulaudan akkua vähentämällä käytettävää tehoa, kun taas sporttila mahdollistaa vauhdikkaamman ajotyylin. F40E on ajettaessa hyvin ketterä ja pirteä, etenkin sport-ajotilassa. Jarrujen toiminnassa vaikutti koeajon aikana olevan hieman toivomisen varaa, mutta tässä kuskin painolla saattaa olla ratkaiseva vaikutus. Segwayn sähköpotkulautojen katalogista löytyy F40E-mallin lisäksi pari muutakin vaihtoehtoa. Näistä lähempänä F40E:n ominaisuuksia on F30E-malli. F30E-mallissa kuitenkin joudutaan tyytymään 10 kilometriä lyhyempään kantomatkaan ja 50 wattia heikompaan moottoriin. Pienen kokonsa ja kokoon taittuvan runkonsa ansiosta F40E on helppoa säilyttää esimerkiksi kaapissa. Näillä kulkuneuvoilla esimerkiksi työ- tai koulumatkoista tai vaikkapa kauppareissuista saadaan nopeampia ja vaivattomampia. Tämä toki pienellä säävarauksella. Lisää näistä kaksipyöräisistä voit lukea osoitteesta teknavi.fi.